Se on kanssa ihan oikea pystykorva. Sakara tuonne. Pyöräytäpäs tuota kampiaa nyt tosta vielä. Ai tää. Nämä on. Kyllä. Kyllä se jonkinlainen taho on. Siellä on toi porilainen käynnistettiin tuolla. No se on ihan keräilykappale tämä. Minä testasin sen itse ja mä pistin bensaa sinne, raakaa bensaa, niin siinä olikin aika monet liekit. 3 metrin liekit lähti heti siitä, niin kyllä se oli. Kyllä tälle löytyy ostajat varmaan. Ja tässä poltetaan sitä sinolia tässä. Sillä kuumennetaan sitä kierukka. Ja sitten pumpataan paine sinne vasta. Ja tänne sitten tulee tuli siitä. Että se on sellainen 2 tonnia. Tuolla sepelissä kestää. Niin on. On se, jonne myy niitä naulaa, että kestäisi. En tiedä sitten mikä se olisi siihen oikeasti puikkaa, koska pikkataan on pikalla reiä. Kilokinahti 12. Tervetuloa huutokauppaan. Ja huutokauppasäännössä on, että maksu tapahtuu käteisellä ja tavarat myydään siinä kunnossa, kun ne myyntihetkellä on. Minkäänlaista takuuta, vaihto-oikeutta, palautusoikeutta ei ole. Ja niin, siitä lähdettiin liikkeelle. Numero 1. Kuparipannu. Ja sen verran vielä kerron, että minimitarjous 5 euroa ja 2 euron nousuilla mennään. No vitonen. Ai, joo, joo. Moto kautta kootteri. Pienellä moottorilla, mutta rankolla renkalla, kun ennen oli puruntopin peräkärki. Ja siitä tarjous. Uniikki välipunainen 40. Siellä heidät on lähtemässä ajelulle. Tämän minä tiesin. 40 euroa ensimmäinen. Entä oliko junioreita paikalla? 40 toinen. 45. 50. Siinä on herralla tajua. Näin tämä kuuluu toimia. 50 euroa ensimmäinen kerta, 50 toinen. Laatu vehjästä myyään, vauhdikasta semmoista. 50 kolmas nyt. Herra rupeaa rahan tekoon korteilla. 5 euroa. Ensimmäinen. Ja on ääni torvee. On mittari. 5 euroa. Toinen. 10. Siellä herra ymmärtää väristä, mitä tällä mittarilla tehdään ja mihin tämä pannaan. Jos ei ole kotona kuin rouva ja tuota isäntä, niin rouva neuvoo. 10 euroa. 10 euroa. Kamera, Pentax kamera. Pentax 350 olen näkevinään numero. Kamera, Pentax. Tiedättekö mitä tarkoittaa? Sillä tulee makeet, hienot, tervet kuvat. Oliko käyttöä tälle? Tarjouksia? Älä syö sitä koiraa. Tällainen opera koira.
Singeri Huxvarna ruotsalainen laatu ompelukone. Huxvarna ompelukone. Jos ei jaksa polkea, täällä on apumoottori, millä se itse asiassa pyörii. Töpseli seinää ja ompele. Siitä tarjoin. Huxvarna antiikki ompelukone. Siitä tarjous. Pitoinen. 5 euroa. Huxvarna, varmaan tiedät, että se tulee Ruotsista, Länsi-Suomessa. Ruotsin valmistama laatuvehe. Ja veikkaan vuosimalli noin 56 valmistusvuosi. Se on minun veikkaus, mutta tätä luokkaa. 5 euroa. Suomalainen Singeri. Se täytyy polkia saada mukaan. Siitä saadaan tuota tarjouksia. Tarjouksia suomalainen Singeri. Pyörii kuin enkeli, on vauhtia. Suomalainen Singkymppi. 10 euroa. Suomalaista laatua. Ja sitten pöytälamppu. Niin kuin näette, niin se on ainutlaatuinen. Ja vakuutan, että ei ole naapurissa vastaavaa. Eikä tule. Se on tuontitavaraa. Minä kun menen makuuhuoneeseen, niin menen rouvalle, että mitä sinä teet? Rouvahan on nukkumaan alkamassa. Minä kerron, että ei vielä, ei vielä. Seurustellaan, luetaan kirjaa. Oliko tarjouksia lampu? Ajatuksena toimiva hipasulamppu. Aina kiihtyy vaan valo. 5 euroa. Oliko? 10 euroa. Ja jälleen hipasua, niin minä olen vaimonut, että hyvää yötä. On ainutlaatuinen, on ei Suomessa valmistettu tuontitavara. 10 euroa. 15. Ensimmäinen. Tuosta kun hyvä, se on sulle katso, anna valo. Mistä nyt tästä? Niin, tuohon metan kuulua. Ai tää? Niin, tai ihan mihin vaan. Kato. 15 euroa, ensimmäinen on laatu. 17 euroa. Ensimmäinen. 20. On uutuutta, on tekniikkaa, on kauneutta, on tyyliä. 20 euroa. Ensimmäinen. 20 euroa. Ensimmäinen. 22. On kauneutta, on tyyliä, niin kuin näette. Kehtaa viedä vaimon pöydälle ja kertoo, että mitä mieltä olet kultaseni. Luulisin, että suukko on löyhässä. 25. 25 ensimmäinen. 25 ensimmäinen. 25 toinen. Nyt sitä valo on. 25 euroa. 25 euroa. Naiset nuo 25 euroa. Kolmas kerta nyt. Ja sitten myyrään aatelisko tiekoulu. Forson majori traktorin huoltokäsikirja aatoperäisessä kunnossa. Kaikki löytyy, ei ole sormenjälkeä, ei ole tarvittu, on ollut kirjahyllyssä 50-luvulta lähtien. Oliko sillä tarjouksia? Forson majori. On suomenkielinen, totta kai. 5 euroa. 10. 50-luvulla painettu käyttämätön täydellinen traktorin korjaushuoltoopas kautta huoltoopas. 10 euroa. Ensimmäinen. 10 euroa. Toinen. 15. 17. Näitä kirjoja ei ole Pertunmaalla kuin tämä. Siitä olen vakuuttunut, eikä niitä ole koko Mikkelin läänissä kuin tämä. Eikä koko Suomessa ole, tuskin toista löytyy. 17. Euroa ensimmäinen kerta. Nyt myydään niin sanottua historiikkiä. 20. 20. Tämä kun tempaset netti, niin se on satasissa hinta.
25. Herra rupeaa ymmärtää yskän. Näin kuuluu toimia. 25 euroa. Fortson Majorin käsikirja. Te ette ikinä lukenut tätä vastaavaa kirjaa. Minä luin, kun tuli tänne huutokauppaan. Tässä tieto on paljon ja siinä on asia. 25 euroa. Ensimmäinen. 25. Toinen. Onko niin, että täältä löytyy tämä tietotaito ilman tätä kirjaa? Siihen minä en usko. 25 euroa. Kolmas kerta. Siinä teki herra todella hienot kauppaa. Viisi, Matti, tuota kautta. No ei sitä vielä tiedä.